Ei tule lasta eikä pesuvettä. Tuleeko se pesuvesi tulee lapsen mukana? Aki. No heli. Mistä mihin me tänään mennään? Hangosta lähdettiin tuossa pari tuntia sitten ja nyt me mennään tänään Jussaröön yöksi ja huomenna meillä on tarkoitus lähteä ylittää Suomenlahteen kohti Tallinnaa. Siellä me sitten varmaan pari päivää vietetään Tallinnassa ja katsotaan sitten, minne sieltä tuuli meitä kiikuttaa. Aikamoinen sumu täällä. Ei ole kummoinen näkyvyys tänäänkään. Vauhtia on kokonaiset noin 3 solmua. Melkein kellutaan, mutta ei ihan. Mut silti tää on kivaa. Vedä. Tuleekohan tästä mitään? Aika paljon panit tota maitoa. Mies hoitaa pulloja ja minä nautiskelen elämää. Oho. No, kuule, ei se haittaa mitään, jos ne on vähän tolleen. Kun se näyttää ihan tommoselta kissan karvalta täällä. Ei siitä tule nyt lasta eikä pesuvettä. Mitä sä sanot on meikään? Ei tule lasta eikä pesuvettä. Tuleeko se pesuvesi tulee lapsen mukana? Mitä tuli otettua? Teetä. Juttujen taso alkaa olla ihan loistava. Ehkä joutuu tuomaan oman Le Creutzetin tänne. Ehkä parikin kappaletta, jotta saa lempi. Mutta voit näyttää sen minulle. Avaa tietosuoja-asetukset. Valitse sijaintipalvelut. Jestas. Mä luulin, että siis ihan oikeasti tuntuu, että joku kävelee mun ranteessa, mutta kello päätti avata Sirin ja täristä ihan itsekseen.